Go hard, go hard, but go home. Touchdown like a end zone. When the circle turn to my home, can't get me out of my zone. Go hard, go hard. Moro, se on Ara täällä taas. Pitkästä aikaa uuden videon parissa. Pitkästä aikaa My Day-tyyppisen videon parissa. Tänään taitaa olla My Day 6 luvassa. Tänään on syyskuun 27. päivää, tuolla ulkona 20 astet lämmintä. Mitä ihmettä, miten toi voi mahdollista? Ja tänään ennen kaikkea on Kalevan maa-uimalan päättärit, eli se suljetaan tänään. Mua masentaa jo valmiiksi ihan sairaasti, koska mä käyn siellä tänä kesänä niin paljon. Mutta ei vaan mitään, syksy tulee, talvi tulee ja pitää vaan keksiä silti jotain siistiä tekemistä. Tänään otetaan vielä kaikki viimeinen ilo irti Kalevan maa-uimalasta, joten eiköhän lähetä sinne. Let's go! Mitä? Impero on sulkeutunut. Tänään on oikeesti yksi surullisimmista päivistä ikinä. Päivä. On. Koska maa-uimalla kausi on ohi. Ei, älä sanoo. Me sanottiin silloin, että kesällä tulee tapahtua paljon. Karttia sanottiin. Aika paljon on tapahtunut, koska totta. Kerron ekat Nets-kisat Suomessa. Sitten MM-kisat, missä me oltiin, sä olit kisamassa. Mä olin mukana. Talentti. Lehtijuttuja. Useammat. Kaikki, eli kartsat on oikeesti tuonut. Jep, tän kesän aika on tapahtunut niin paljon. Nyt sen vasta tajuu, kun jep, kaikki alkaa olla ohi. Aika uskomatonta. Toivetaan aika sanattomaksi, niin kuin miettii. Ne on tuonut paljon, joten nyt mennään antaa vielä viimeiset niitit niin tälle lajille. Ei auta muu! Nyt mennään! Go hard, go home, go home, go hard. Moro, yksi nuori tekijä maa uimalaan. Kiitos. Moro. Täällä ollaan. Tietenkin tähän alkuun otetaan kahvi. Katsotaan tilaa. Mikke, mitä äijä. Mikä täällä on meininki tänään? Ihan hyvä. Hyvä. Tänään lähtee. Kyllä täällä on kaikki tänään paikalla. Yes. Älä nyt kuonne lähelle. Uhuu. Seistä kuoresta kuumottavaa perseeseen. Oho, toi ois kova. Todella kova. Moro, Luka. Kiitos, mitä? Eikö he ruveta kohta sendaa? Ollaanpa, mitä äijä, mitä äijä. Ai vitsi, sä oot lämmin. Vitsi, sä oot lämmin. Halataan nyt hetki, kun sä oot näin lämmin. Mulla on rinnat niin jumissa. Mennään hyppään. Mennään vaan. Niin Jere, minkä ikäinen sä oot? Mikä ikäinen? Sä oot 9, sä vedät 10 kartsaa. Aikamoinen kaveri, 9-vuotias Jere vetää 10 kartsaa. Nyt mennään avaan tää päivä. Yhtä aikaa 10 kartsaa lähtee hyvin. Päivä käyntiin, herää kunnolla. Let's go. Eikä mennä. Come on. Se on pakko! Touchdown like a end zone. When the circle turn to my home, can't get me out of my zone. Go hard, go hard, go home. Go hard, go home. Championship rings on my hands now. In my head I'm top 10, yeah that's hands down. You a squad, now you're looking man down. Funny how foes turn to friends now. Drive a race car like a target now. Call filling up, I need product again. Treat the business like a playground, might slide on you. Do me wrong, might find you. Do a backflip, cause I'm mad rich. I'm the definition of what that is. Go hard, go home. Go hard, go home, go hard, go hard, go home, go hard, go hard, go hard, go home. Pieni rauhoittuminen. Täällä on todella paljon ihmisiä, se on ihanaa, mutta joskus tarvii omaa rauhaa. 2 seconds later. Allas niitä kreitti. Tää on ihan uutta. Kiitos. Kyllä. Kyllä mäkin on valmistelija. Wow, nyt on hieno taustakuva. 5/5. Siinä on Saku, Ara ja Nino. Aika kova. Mitä tää lukee? Tila Ara. Siinä kuulitte, 20 000 tilaa täyteen, niin me tehdään 20 kartsat. Eiks niin? Kyllä. Aika hullun näköinen. Tää ei mitään verrattuna GoProhon, sen mä sanon. Vanha kunnon GoPro, aina toimii. Vaihdetaanko? No, mä harinsin. En mä lähtis vaihtaa, sori. No joo. Ei vaan. Ei. Onks mä TV? No.
Mukaan! Jäbä veti just 7 puolesta suoraan kymppiin. Ehdottomasti. Kalevi. Mä en ole ikinä hypännyt kympistä jalaterät. Tee se. Se on pakko tehdä! Hyvä Leevi. Kiinni kunnolla! Ai. Hyvä Leevi! Sairas! Ei vaan niin ylpeä, tulee ihan tippa linssiin. Sakke! Tee se! Eko kartta kympistä. Siit suoraan. Paina se. Tee se Eerolle. Niin, Eero vuoksi. Paina se! Hyvä Sakku! Hyvä! Tässähän on koko veljeskunta. Tässä on kaikki. Viitalat ja Sakke ja toi mikä halappalainen. Kyllä tässä itku melkein tulee. Viimeinen päivä maailmalassa ja viimeiset hypytkin on tehty. Ei, viimeiset dopat. Sitä ei moni ymmärräkään, että kuinka monta tuntia täällä tuli oltua tänä kesänä. Sit puhutaankin sadoista tunneista. Mitä mä teen mun elämälle nyt? Kertokaa! En tiedä, ehkä trikkausta. Ei uimahalli ole sama. Uimahalli ei ikinä sama. Kai se on pakko aloittaa Fortnitein pelaaminen. Ei vaan. Ei hätää katsoa, että kyllä talvellakin on tulossa kontenttia. On tulossa podcasti, vai onko? On. Ai niin, tänään mennään Möykyn podcastiin, kattokaa se. Se oli siinä. Kiitos kaikesta Kalevan maauimala. Sä annoit meille paljon, mutta kyllä on pakko myöntää, että kyllä sä otitkin meiltä myös paljon. Ihan rahallisesti ja myös niinku lihaskipuja ja muuta. Mutta kiitos! Kiitos! Älä sanokaa, että mäkkäri ei oo tätä. Me oltiin 2 tonne. Mitä kelloa? 6 pian. Niin, me oltiin 4 tuntia uimassa ja Nino sanoi, että ei mäkkäriä. Tätä ei hyväksytä. Ei todella. Kyllä te tiedätte. Kiitoskin Sande 4 tuntia uimien jälkeen. Se tekee sitä hyvää. Siinä on Möykky ja tää on se, joka tänään meitä haastattelee. Kyllä tästä tulee kova. Eiks niin? Tulee oikeesti. Haloo, mitäs sais olla? Kinuski Sande. Ja jos saa... juustoa ja tietenkin Kinuski Sande. Lämmintä Kinuski. Kyllähän sellainen järjestyy. Ei muuta, hei, turvallista matkaa tuohon ensimmäiselle luukulle. Ensimmäisen luukulle, kiitos paljon. Anteeks yksi kysymys. Maistuuks tää McDonald's teille? Välillä. No entä tällä kertaa? Ihan jees. Maistuu siis. No niin hyvä, ettei turhaa tullu. Vai tultiiko? En mä tiedä, siis tänään oli hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Oi, mahtuu. Se on moro. Hyvää työpäivää. Tunnetusti kiire tulee niin kuin aina meillä. Podcasti alkaa 12 minuutin päästä ja vielä on pitkä matka kotiin. Se on podcast setupi valmiina. No niin, saatiin äijät vihdoin ja viimein ruudun ääreen. Jatkakaa juttuanne. Samoin sulle. Yes. Kiitti. Kiitos. Se on morjes. Moro. Se oli siinä. Möykyn podcasti. Mikä se oli? Rautanen kansa. Joo. Ihan mielenkiintoista keskustelua. Käykää kuuntelemaan tää. Tää löytyy YouTubesta. Mä pistän tähän jutun, mistä päästä siihen. Mut joo, kiitos Möykky. Päästiin messiin haastatteluun. Kiitoksia. Jees, kiitos paljon, kun katsoit videon taas loppuun asti. Me lähdetään Takunkaan vähän iltalenkille tästä. Muista tilaa kanavaa, sit kun on 20 000 täynnä, me tehdään se 20 metrin kartsa. Pakko myöntää, että mä ajattelin, että se tulisi vähän aikaisemmin se 20 000, mutta ei ole vielä tullut. Mä en halus tehdä sitä talvella, niin ehkä pakko lähteäkin ulkomaille tai jotain. Saa nähdä, meillä on paljon kaikkia hyviä ideoita, niin pysykää kuulolla ja tilatkaa se kanava. Ei mitään, kiitos kun katsoit ja se on moro. Se on moro. Se on moro.